Tervetuloa. Puhutaan siis sillasta rakasteluun. Ja tuossa on nyt kaksi niin kuin, mielikuvaa sillasta. Että tuo toinen on niin kuin valtava autiomaa ja tarvitaan niin kuin pitkä, vahva silta, joka sitten mahdollisesti johtaa siihen ja että siinä voi olla monenlaisia vaiheita ja pylväitä ja haasteita, se on korkea silta. Ja tuo toinen on taas sitten niin kuin todella vehmas maasto ja siellä on tämmöinen vanha puusilta se ehkä kuvaa niin kuin toisenlaista siltaa. Ja mitään yhtä ainoata oikeaa ei ole, mutta ehkä tämä on tämmöinen niin kuin yhteinen pohdinta siitä, että minkälainen se silta on ja miten sitä voisi niin kuin, voiko sitä tietoisesti niin kuin mahdollistaa. Ja aina jos on sellainen, niin kuin, ainakin näin miehenä voin sanoa, että jos mieleen tulee, että nyt mä haluaisin niin kuin niin kuin rakentaa semmoisen selkeän sillan siihen, että tämä homma tai tilaisuus tai ilta tai päivä tai aamu päättyy rakasteluun, niin voi melkein niin kuin ajatella, että jollain tavalla se niin kuin epäonnistuu. Että miten voisi antautua vaan siihen ehkä siihen, mitä tapahtuu ja luoda sellaista, niin kuin, sellaista ilmastoa, sellaisia olosuhteita, että se silta voi rakentua. Jep. Mistä se siirtyy? Hyvä kysymys. No niin. Mm-hmm. No me rakennettiin sitten, kun tätä pohdittiin, tuossa muuten on sitten tämmöinen AI:lla tehty tämmöinen maaginen silta, niin sanottu romanttinen silta tai jotain tuollaista niin kuin, ehkä ei niin todellista, mutta yhdenlainen silta. No joo, 4 vaihetta päätyi tähän. Eli ensin jollakin tavalla täytyy sitoutua yhteiseen aikaan. Ja jos ei olla yhteisessä ajassa, niin se on todellakin vaikeaa. Sitten toinen vaihe on se, että me astutaan siihen sellaiseen pyhään tilaan ja me käydään kohta nämä kaikki vaiheet läpi tarkemmin, mutta se, että missä me jätetään se arki pois ja kun ollaan sitouduttu siihen, niin sitten astutaan siihen pyhään tilaan. Ja sitten 3. vaihe on tunneyhteyden muodostaminen ja siihen erilaisia tukevia elementtejä ja sitten 4. se virtaus, mitä ikinä se tuokaan. Mm-hmm. No joo, ja jos aloitetaan tästä yhteiseen aikaan sitoutumisesta, niin jotkut käyttää tämmöisiä menetelmiä ihan, että kalenterointi, että ne rakasteluhetket, mahdolliset rakasteluhetket on kalenteroitu. Tai on sovittu jo aamulla, että hei tänä iltana sitten, tai illalla sovitaan, että otetaan terveydeksi. Että laitetaan herätyskellot soimaan vähän aikaisemmin ja sitten mennään aikaisemmin nukkumaan ja sitten virkeinä me ollaan virkeitä ja näin. Voidaan niin kuin sopia tai sitten vaan sovitaan viikonloppu, että hei tänä viikonloppuna ei ole mitään isompaa tärkeää, että meillä on niin kuin tyhjää aikaa. Meillä on sellaista aikaa, jossa mikä tahansa on mahdollista. Mutta sitten tähän yhteiseen aikaan, että vaikka siellä lukisi vaikka, että tänään tai kalenterissa lukee, että seksiaikaa, niin kuitenkaan se ei saa olla niin kuin vaatimus tai semmoinen, että hei, sähän lupasit. Koska se taas saattaa, jos on jotakin vaikeaa siinä hetkessä menossa, niin sehän vie koko sen ilon ja innon ja jotenkin tekee sitä pakkopullaa jommalle kummalle tai jopa molemmille. Ja että mitä isommin toinen odottaa sitä, jos mä odotan valtavasti että tänään, niin todennäköisesti mä tuun pettymään sitä isommin, mitä enemmän mä odotan. Et miten, vaikka me sitoudutaan yhteiseen aikaan, niin voitaisiin olla ilman sitä tavoitetta tai luomatta painetta siitä. Ja koska se rakastelu on niin kuten sanottu, niin tärkeä ja semmoinen parisuhteen liima, niin että se on tärkeää olla sen äärellä, että pystytäänkö me sitoutumaan siihen, niin kuin, että mä sitoudun siihen, että mä oon auki sille rakastelun mahdollisuudelle, miltä se voisi tuntua silloin, kun siinä ei ole painetta ja odotuksia, mutta mä sitoudun sille mahdollisuudelle.
No sitten on se pyhään tilaan astuminen, missä me todella pysähdytään toisten äärelle, riisutaan kaikki ylimääräinen pois, rauhoitutaan siihen tilaan, että kaikki tunteet ja ajatukset on siinä sallittuja. Laitetaan ehkä kaikki laitteet pois. Me ollaan sovittu sellaista, että tämä me ollaan nyt meidän sängyssä, että tämä on meidän pyhä tila jo sinänsä. Että esimerkiksi niin kuin, no nyt meillä on kyllä tässä nämä kaikki laitteet sylissä, mutta sitten kun me ollaan niin kuin kahdestaan ilman muita ihmisiä, niin sitten kaikki laitteita ei tuoda tähän tilaan. Ja, ja, ja muutenkin, niin kuin, mikä on se valaistus ja mikä on, mitä tuoksuja on tai mitä esineitä siinä on. Tai voidaan niin kuin luoda se pyhä tila ja sitten astua siihen. Ja kumpikin on siinä omilla ehdoilla mukana, että kumpikin saa olla just sitä, mitä on sen kanssa, mitä on. Ja se on hyvä myös sit silloin, kun siihen astutaan, niin ottaa ensimmäisenä yhteyttä itteen, että mitä mussa tapahtuu. Että olla siinä itsensä kanssa ja vaan tiedostaa, että mitä mä tuon tähän hetkeen. Ja että siihen pyhän tilaan saa astua vaikka vähän vihasena tai vaikka väsyneenä. Että ei ole odotusta, että siihen pitää tulla tietynlaisena tai tietynlaisilla tunteilla, vaan saa tulla siihen pyhään tilaan, täytyy saada tulla just semmoisena kuin mä just nyt oon. Kyllä. Sitten tunneyhteyden muodostaminen. Ja tämä on varmaan sitten se isoin asia, isoin askel siinä sillan rakentamisessa, mihin liittyy niin kuin paljon mahdollisia tapahtumia, koska mehän ei tiedetä, että mitä siinä tapahtuu. Käytännössä, kuten Vesa sanoi, että kumpikin voi tulla siihen just siitä, mistä tulee. Niin sitten kun me lähdetään sitä tunneyhteyttä muodostamaan, niin kumpikin sitoutuu siinä kuuntelen itseään ja kuuntelen toista omalla sydämellä ja olen läsnä itselle ja toiselle ilman tuomitsemista siitä, että mun pitäisi nyt olla rennompi tai mun pitäisi olla iloisempi tai kevyempi tai mitä tahansa. Siinä tässä kohdassa niin kuin todella arvokasta ja me ollaan opittu se, että me tosi usein tehdään tätä niin kuin jakamista. Että kummallekin on niin kuin vuoro, että hei, että haluat sä jakaa, että missä sä nyt meet ja mitä sussa nyt tapahtuu, minkälainen päivä sulla on ollut ja kuinka auki tai kiinni sä oot ja mitkä asiat sulkee sua ja mitkä asiat avaa sua ja onko jotain, mitä mä voin mahdollisesti tehdä. Niin kuin tämän tyyppisistä asioista voidaan niin kuin sopiakin, että hei, nyt mun täytyy saada sanoa nyt jotakin asioita niin kuin pois. Tai niin kuin, olla nimenomaan just se. Ja jos se toinen kykenee sillä hetkellä olemaan, niin kuin me monesti sanotaan, että mies on kuin kallio, että mä otan kaiken mitä vastaan. Mä en syyllisty, koska helposti voi käydä niin, että mä oon niin väsynyt, kun mä oon joutunut tekemään kaikki asiat täällä. Ja sitten mä oon ollut itse jossain työmatkalla ja sitten mä alan syyllistyä. Mutta ei, jos mä oon kuin kallio, mä en syyllisty, mä vaan kuulen ja todella on myötätuntoinen sille, että vau, että onpa sulla ollut hurja päivä, että ei ihme, että olet väsynyt. Niin tavallaan se auttaa niin kuin sulattamaan sitä toista. Ja samaan aikaan, nyt on Greetalla onko asia, haluatko ottaa kommentin tähän? Minulla on kysymys itse asiassa, Joo, ole hyvä. Haluan kysyä. Kiitos. Miten tämmöinen haaste, jonka kanssa olen ehkä itse kamppailu, on semmoinen, että jos toisella on säännönmukaisesti vastauksena ei, niin millaisia neuvoja antaa sitten sellaiseen tilanteeseen? Joo, todellakin hyvä kun otat tämmöisen esille ja erityisen. Ja voi olla silloin, että siihen ei ole tällaista, että mä luulen, että nämä kaikki, tämä silta, mistä me puhutaan nyt, niin on tämmöinen yleisapu. Mutta sitten jos siellä on jotain hyvin spesifiä sen ei takana, niin mä ainakin suosittelisin niin kuin sitten pariterapiaa tai yksilöterapiaa
että siitä jutella, että huomata se, että molemmat tunnistaa sen, että joo, kyllä se on näin ollut, että nyt mulla on ollut se ei ja näin ja näin. Ja toinen kertoo siitä, että miltä se tuntuu, kun se ei on siellä niin kuin toistuvasti ja ehkä pysyvästi, niin sitten tavallaan, että miten me haettaisiin tähän sitten apua. Koska se varmaan kertoo jostain tärkeästä, se ei. Mm, Tärkeä viesti. mm, Ja miten se viesti tulisi kuulluksi niin, että siinä ei ole syyllisyyttä tai syyllistämistä tai että hei, tämähän on niin kuin, että ei ammuta sitä viestin tuojaa, vaan otetaan se viestin tuoja niin kuin arvostuksella vastaan ja lähdetään jotenkin sitä kautta. Että ehkä, en tiedä, Maria, sä terapeuttina varmaan sanot jotain vähän syvempää vielä. Ei tiedä, mutta siis lähinnä mä ajattelen, että niin kuin länsimaisessa lääketieteessä ajatellaan jonkun seksuaalisen halun, halun puutteen, että sillä voi olla niin kuin elimellisiä, hormonaalisia, fyysisiä, fysiologisia syitä sen halun. emotionaalisia. Niin, Mm. mutta mä itse just tosi paljon näen sen niin kuin siinä emotionaalisessa, että se, että voiko sitoutua siihen tutkimaan sitä turvaa, että naisilla on varsinkin erilaiset hormonaaliset tilat, niin vaikuttaa siihen, että meidän puolustusjärjestelmä on herkemmin päällä. Ja silloin kun meidän puolustusjärjestelmä on päällä, niin meidän seksuaalijärjestelmä ei pääse toimimaan. Miehillä se on vähän erilainen, niiden seksuaalijärjestelmä pystyy toimimaan jollain lailla silloinkin, kun niiden puolustusjärjestelmä on päällä, eli on niin kuin vähän siellä taistele pakenetilassa, niin miehillä se seksuaalijärjestelmä pystyy jollain lailla toimimaan, mutta sekään ei ole mikään semmoinen mustavalkoinen missään nimessä, että se voi ihan yhtä lailla olla, että miehillä se haluttomuus, että sen taustalla on joku sellainen sisäinen turvattomuuden tunne, joku sellainen tosi iso häpeä tai niin kuin just näitä emotionaalisia syitä, joita voi olla tosi tosi monenlaisia. Sitten ehkä se kanssa, että miten sitten tämä toinen osapuoli pystyy käsittelemään sitä, jos tämä tilanne jatkuu kuukausia kautta vuosia, niin silloinhan siinä herää aika paljon kaiken näköistä myös sit sille, jolle sanotaan ei. Kyllä. Ja mikä sitten helposti johtaa semmoiseen kierteeseen, missä kumpikin voi tosi huonosti. Ja, niin kuin, mä en tiedä, onko tämä nyt liian isoja kysymyksiä tähän hetkeen, mutta... Joo, mutta todella kuulen sen haasteen ja siinä on se, että tossakin mikä sitten tulee että se, joka on enemmän auki sille rakastelulle, niin sen väistämättä sen pitää kuitenkin itse kantaa se oma pettymyksen tunne, jos sillä toisella on se ei. Ja sitten pitää mielessä, että se ei välttämättä lainkaan liity niin kuin henkilökohtaisesti siihen toiseen, jos sillä toisella on ei. Että ne syyt voi olla henkilökohtaisia tai ne voi olla siinä suhteessa ja vaikka ne on siinä suhteessakin, niin ne voi silti olla, kun parisuhteessa me tosi paljon projisoidaan niitä varhaisen kiintymyssuhteen käsittelemättömiä haavoja siihen meidän kumppaniin, niin se tietynlainen ei sille toiselle niin voi itse asiassa liittyä eihin omaan äitiin tai omaan isään, jota sitten projisoi omaan kumppaniin. Että se on syvä ja toisaalta se ei ole mitenkään vaikea asia olla, että terapiassa niin sen avaaminen on tosi turvallista ja se voi avata ihan valtavastikin ymmärrystä kummallakin siitä tilanteesta, mikä se on. Että se turvan luominen on tosi tärkeää tietenkin siinä avautumisessa ja sitten tutkia sitä, että mikä sille avautumiselle, mikä sen turvan luomiselle on vaikeaa. Kyllä, mutta sitten taas se, jolle sanotaan ei, saattaa menettää sitä omaa turvan tunnettaan, jos se on pitkäkestoista ja jatkuvaa. Että siitä tulee helposti tosi haastavia kierteitä, mistä on tosi vaikea päästä eteenpäin. Mutta ei se mitään mennä eteenpäin. Mä en halua nyt omia tätä aikaa tälle teemalle liikaa tietenkään. Minusta se on ihanaa, että otit ton puheeksi ja tuot sen niin kuin ikään kuin semmoisen vaikeamman ääripään tähän vielä, josta me ei lähtökohtaisesti lähdetty juttelemaan, mutta että vielä tuossa ehkä niin kuin korostasin sitä, että miten luodaan se turva
että sitä voitaisiin lähteä, niin kuin, että siitä voitaisiin lähteä hakemaan apua ensin. Ja Mm, ehdottomasti apua kannattaa hakea niin kuin ulkopuolista apua. joo, kiitos. Kyllä. Kiitos, Greta. Hyvä. Joo. Mutta siinä ne tuli nyt, Niin. että Musta toi ihana toi niin kuin puolustusjärjestelmä ja tämä niin kuin tää taistele pakene ja sitten tämä tämmöinen sosiaalisen liittymisen aika, että meissä kaikissa on ihmisyydessä, eläimissä, kaikkiin kuuluu se, että me joko ollaan vähän niin kuin varuillamme tai sitten me ollaan niin kuin auki ja näin. Niin se on se, että jos me se ymmärrettäisiin ja että se on niin kuin luonnollista, ja että se voi johtua tästä toisesta, tai se voi johtua jostain mun menneisyydestä. tai se voi johtua jostain, mitä sulla on tapahtunut töissä Just tai tänään, harrastuksessa niin, tai joo, lasten kanssa. joo, ja ihan fysiologisesta tilasta vaan, että onko se puolustusjärjestelmä niin aktiivinen, että nyt ei ole niin kuin mahdollista, ja sitten se on vaan niin kuin, että se ei ole toisen oikuttelua, eikä mitään, vaan se on vaan faktaa, että nyt se puolustusjärjestelmä on niin aktiivinen, että sille rakastelulle ei ole niin kuin tilaa siinä. Ja totta kai kummankin myös henkilökohtaiset kyvyt siihen niin kuin omiin voimavaroihin. Ja tuossakin, kun ollaan astuttu siihen pyhään tilaan ja ollaan tässä tunneyhteyden muodostamisessa, niin että alkaa tunnistaa sitä, että mikä rauhoittaa mua. Ja että yksi sellainen tosi yksinkertainen asia, mitä voi välillä ihan oikeasti käyttää, niin jos tietää, että ei ole varsinaisesti mitään syytä, että ei haluaisi rakastella, mutta on vaan kiinni, niin että aletaan muistelemaan jotain hyviä yhteisiä hetkiä. Että palauttaa mieleen, että kun me oltiin vaikka viime viikon lomalla viikkomökillä yhdessä ja rakasteltiin paljon, että miltä se tuntui ja oi vitsit ja oli niin paljon sellaista iloa ja yhteyttä ja rentoutta. Et kun mä nyt muistelen sitä, niin mä huomaan, että vaikka tämä webinaarin pitämisen tietty jännitys on tässä, niin nyt kun mä laitoin pieneksi hetkeksi silmät kiinni ja mä aloin muistelemaan sitä, niin mä todella tunsin, miten se rentous levisi mun kehossa. Et tällainenkin näin ikään kuin pieni menetelmä, niin voi tuoda sen kriittisen muutoksen siihen kohtaan, että kun tietää, että mä haluaisin rakastella, mutta mä oon vähän kiinni, että on ollut stressiä ja on ollut nyt sitä ja tätä, niin että se on vaikuttanut just siihen omaan puolustusjärjestelmään. Joo, jos vielä niin kuin makustelisi näitä niin kuin, mä menen taaksepäin. Ja vielä näin. Että jos ajattelee näitä kolmea ensimmäistä vaihetta tässä meidän mallissa, ja tämä, niin kuin sanottiin alussa, niin ei ole mitään yhtä oikeaa mallia. Tämä nyt on meidän malli. Että tämä aikaan sitoutuminen, että meille tulee sitä aikaa, että se on niin kuin se ensimmäinen. Sitten on johonkin erityiseen hetkeen niin kuin astuminen. Me kutsutaan sitä pyhäksi tilaksi, mutta sellainen, että nyt me ollaan kahdesta, nyt me ollaan tässä. Ja meillä on joku paikka, missä me pysähdytään, pannaan arkisivuun ja ollaan. Ja sitten niin kuin, että miten me aletaan muodostaa sitä yhteyttä, tunneyhteyttä, niin se on ainut tapa on, että me tullaan kuulluksi. Kumpikin kuulee toinen toisiaan. Ja siihen vaikka tässä on hyvä keino. Me tullaan tekemään kohta semmoinen pikkuharjoitus, jos oot parin kanssa siinä, että kuunnellaan toista pieni hetki ja mä vaan kuuntelen. Ja sitten me vaihdetaan, sä kuuntelet ja mä saan kertoa kaikki, mitä mulla on täällä. Niin silloin me koko ajan lähestytään, kun me kuullaan toinen toisia. No niin, mennään sitten tämä neljäs. Sitten, niin tämä on niin vaikea sanoa, että no, sitten kun on silta rakastelu, niin sitten rakastellaan. Mutta kun ei sekään ole välttämättä niin me laitettiin virtaus. Että sitten me virrataan. Että kun me ollaan päästy yhteiseen, me täytyy kertoa siis eilisestä illasta nyt, niin kuin ei oltu suunniteltu tätä, että kerrotaanko, mutta eilen kävi niin, että me
me tultiin lomalta ja tultiin sitten kotiin ja saatiin kaikki tavarat paikoilleen ja sitten niin kuin, meillä varmaan oli vielä semmoinen niin kuin sieltä lomalta, että no sitten on ihana vielä jotenkin niin kuin olla intiimisti ja näin. Sitten kello taisi olla niin kuin jo 10:30 tai jotain ja tultiin tähän sängylle ja sitten Ei, kun itse asiassa me tultiin ihan ajoissakin jopa. Mun eikö mielestä niin, se oli 10. 10 aikaa. Niin. Niin, jotain ennen Ja. 10. No mutta joka tapauksessa, kun me sitten tultiin siihen ja vähän kuunneltiin, no niin, että nyt, että meillä oli aika pitkä matka ja käytti monta pysähdystä ja molempien vanhempien luona ja kaikkia mun lasten luona ja lasten luona. Ja, sitten tultiin tähän näin ja me käytiin noin ja luotiin yhteyttä. Niin sitten se, miten se virtaus niin kuin lähti siitä, niin Maria sanoi, että mä kyllä toivoisin niin kuin hierontaa. Että olisipa ihan niin kuin selkähierontaa. Ja sitten niin, no joo, ja sitten tuli, että no hei, meillä on semmoinen yksi sarja kesken, että pannaanko se sarja pyörimään tuohon samalla, että niin kuin kuunnellaan ja Se on sivusilmällä siis sarja, katsotaan. mikä me aloitettiin 2 kuukautta sitten ja katsottiin 2 jaksoa aikalla sen jälkeen. Mm. Katsottu. Sitten se meni niin kuin sellaisena niin kuin kosketteluna ja sellaisena, mutta me ei rakasteltu. Ja se oli, niin kuin, se oli kuitenkin tosi ihanaa. Ehkä siinä oli semmoinen olo, että sekin olisi voinut olla kivaa, mutta sitten kun se ei ollut, tai sitä ei tapahtunut, niin se vaan virtasi sillä tavalla. Ja kumpikin sai selkähierontaa ja semmoista sivelykoskettelua ja oltiin sylikkäin ja näin. Et, mutta että siinä oli ihana olla, koska me oltiin nuo edelliset vaiheet tehty, että meillä oli pyhä tila ja meillä oli niin kuin, semmoinen yhteyden muodosta, tai sen tunneyhteyden muodostaminen, kuunneltiin toinen toista vielä siinä, ja sitten tuli se, että no mitä nyt? Ja sitten syntyi semmoinen hieronta ja sarjan katsominen yhtä aikaa. Ja ne on semmoisia hyviä kysymyksiä, mitä voi niin kuin sanoa, että mitäs mä voisin pyytää, milläs mä olen auki, mitä mä toivoisin nyt tässä näin. Niin kuin kuunnella itseä siinä virtauksen kohdalla ja no mitäs mä voisin palvella toista ja voisinko mä vaikka sallia, että jos siis tässä nyt se ei-kysymys, että jos toinen on vähän niin kuin kiinni, että mulle ei ole nyt niin, mutta mä voin sallia, että jos sä vaikka itse rakastelet siinä niin mä todistan ja pidän tilaa ja silitän sun päätä tai mitä ikinä siinä sit se voikaan olla mahdollista. Tai voinko mä jotenkin osallistua siihen jollakin toisella tavalla kuin ehkä sillä perinteisellä rakastelutavalla. Niin, että huomatakin se, että hei, mille sitten kuitenkin voi olla auki ja mihin se virtaus sitten siinä vie. Että se koko ajan on mahdollista ikään kuin sanoa ei nyt, että mikään ei ole itsestään se. Mm. Ja se keveys tulee siinä, että okei, että mä en nyt halua, että sä kosket mun genitaaleille, mutta sä voit vaikka koskea mun vatsaan esimerkiksi. Että on myös auki sille, että mille mulla on kyllä. Että jos mulla on ei seksille, niin onko mulla kyllä jollekin fyysiselle läheisyydelle, jollekin nautinnolle. Hyvä. Hienoa. Siinä, Tehdään. tässä meni vähän pidempään kuin me ajateltiin, mutta ehkä tuo harjoituksen Joo, ehti. kyllä. Tehtäisikö me toi? Joo. Koska Joo. me kysyttiin. No niin, joo. Yes. Hyvä. Eli sitten tehdään semmoinen pieni jakaminen. Kummallakin on 2 minuuttia aikaa. Eli voi mennä siinä, joilla on siinä nyt pari, tai muuten voisi tehdä sen mielessään, voi vaikka kirjoittaa itse paperille, jos haluaa. Niin se kysymys on se, että mikä auttaa mua rakentaa sitä siltaa. Ja ehkä ennen kaikkea just sitä tunneyhteyttä ja sitä turvaa. Et mikä auttaa mua olen enemmän auki rakastelulle. Niin 2 minuuttia otetaan kellosta aikaa, että
voi alkaa, te voitte päättää, että kumpi jakaa ensin. Ja sitten se, joka jakaa ensin, niin sulla on 2 minuuttia aikaa. Ja sä voit jakaa siitä, että mikä auttaa sua avautuu rakasta. Ja aika alkaa nyt. No niin. Nyt on ensimmäinen 2 minuuttia mennyt. Ja voi hetkeksi kumpikin laittaa silmät kiinni. Ja vaan antaa sen laskeutua, mitä just äsken kuuli. Tai mitä just äsken jakoi siitä, että mikä auttaa avautumaan rakastelulle. Ja sitten voitte vaihtaa rooleja. Että se, joka äsken kuunteli, niin jakaa. Ja sulla on taas 2 minuuttia aikaa jakaa, että mikä auttaa sua avautumaan rakasteluun.
Yes. Ja taas on 2 minuuttia mennyt. Kumpikin voi sulkea silmät. Ja vähän antaa tuntea sen, mitä kuuli tai mitä jako. Ja sitten voitte availla silmiä. Ja nyt on vielä 2 minuuttia aikaa niin, että te voitte yhdessä keskustella ja jakaa yhdessä siitä, että mitä te kuulitte toisiltanne ja miten te voitte ehkä käyttää tätä jotenkin hyödyksi teidän sillan rakentamista rakasteluun, että luoda yhdessä siitä, mitä kumpikin jakoi, niin jonkun sellaisen synteesin. Mä otan taas aikaa ja sanon sitten, kun se 2 minuuttia on kulunut. No niin. Varmaan joku semmoinen, jos nyt teillä oli onnekas tilanne, että olitte parin kanssa siinä juttelemassa, että joku tapa kiittää siitä keskustelusta ja sitä jakamisesta. Että tämä oli myöskin tämmöinen harjoitus, ihan pieni harjoitus siitä, mitä me tullaan tekemään todella paljon ja syvällisiä ja niissä on pidempi aika ja ne noudattaa semmoista tiettyä niin kuin polkua, missä tullaan käymään niin kuin erilaisia elämän alueita tai tilanteita tai niitä tunnealueita läpi. Ja, niin tämä oli esimerkki siitä, että minkälaisia harjoituksia muun muassa meidän niillä retriiteillä pidetään. Ja nyt kun tämä oli tämmöinen ilmainen webinaari, niin meillä tietenkin on niin kuin ajatus myös, että me halutaan kertoa teille niistä, mitä me ollaan tehty ja mitä me tullaan tekemään. Ja meillä on sikäli ihan mielettömän kiva kertoa, koska meillä on niin vahvat referenssit niistä, mitä me ollaan pidetty, että viimeiseltä retriitiltä meidän numeerinen palaute, kun siinä oli tosi monenlaisia kysymyksiä ja näkökulmia kysyttiin ja me saatiin ihmiset varmaan 20 minuuttia kirjoitti niitä palautteita, ne toimi samalla niin kuin reflektiona heille. Niin numerinen palaute oli 4,9/5, eli melkein kaikki osa-alueet oli vitosia, siellä oli jokunen nelonen jostakin kohdasta sitten jollakin. Niin
Niin siitä retriitistä pitäisikö laittaa ihan toi pari pientä kalvoa vielä niin näytetään noista. Eli ja laita sitten siitä seuraava. Niin meillä on nyt 2 niin kuin aikataulutettu helmikuussa tuossa Tammisaaressa Etelä-Suomessa ja sitten lähdetään kokeilemaan Oulussa toista retriittiä. Ja nämä on tämmöisiä perjantai-illasta sunnuntai-iltapäivään kestäviä ja niin kuin, ja sitten on tuossa on väärä päivämäärä, se pitäisi ottaa pois ja laittaa uudestaan. Se on 23.3. tuo tämmöinen 10 viikon, onko se 10 viikon? Se on 8 viikon. Mm-hmm. Siinä on väärä päivä. Me lyhennettiin sen piti olla 10 viikon, mutta lyhennettiin se 8 viikkoa. Virtuaalimatka, eli arjesta voi osallistua siihen, että ne on sunnuntai-iltaisin Zoom-sessioita, 3 Zoom-sessiota alussa, keskellä ja lopussa ja sitten tulee tämmöinen joka viikkoinen video, minkä voi katsoa milloin vaan ja sillä tavalla niin kuin ohjataan, että se tulee tehtävä joka viikolle sille parille. Mutta joo, että toi viikonloppu on niin kuin ihan huikea siinä mielessä ja itse kokeneena tämä on mulle niin kuin tärkeää, että ollaan niin kuin irti töistä, älylaitteista, uutisista. Mä oon tämmöinen ollut ainakin uutisten suurkuluttaja ja sarjoja ja kaikkea tämmöisen, niin kuin kaikki tämmöinen pois, kaikki pois ja vain minä ja me on niin kuin se jokaisen näkökulma. Minä olen tässä, mitä minusta tapahtuu ja mitä meidän välillä tapahtuu, miten me ollaan eletty ja mitä tapahtuu juuri nyt ja näin. Niin alkaa se yhteys muodostua. Mä tuun kuulluksi, mä kuulen yhtäkkiä toista niin kuin ihan sillä, että niin, nyt mä kuulen sua syvästi, eikä ole sellaista, niin kuin, että joo ja sitten taas mennään. Ja sitten sitä kautta, kun se turva alkaa niin kuin kasvaa siinä, se läheisyys kasvaa, kosketukset, niin kuin, kosketukset lisääntyy siellä retriitillä. Ja sitten tämä nautinto, me aletaan tutkimaan sitä nautintoa. Ja nautinnossa me ei puhuta pelkästään niin kuin seksuaalisesta nautinnosta, vaikka se varmasti sitä on, mutta nautintoa on niin monenlaista ja yhdessä kumppanin kanssa voi kokea. Ja nyt ei puhuta sellaisesta niin kuin luksusnautinnosta lähtökohtaisesti, vaan niin kuin miten se pieni asia sillä läsnäololla voi muuttua nautinnoksi. Ja valmiiseen pöytään ruoka tulee, joku tiskaa tiskit ja me saadaan keskittyä vain tähän. Ja sitten jonkun verran me jaetaan niin kuin muiden parien kanssa. Siellä meillä on sellaisia piirejä, missä vähän jotain puhutaan ja siellä sanotaan se, mitä haluaa sanoa. Mutta tärkein työ tehdään kahdestaan. Me kutsutaan sitä venetyöskentelyksi. Että me luodaan sinne tilaan sellaisia pieniä niin kuin patjoja, jossa sitten on omat tyynyt ja paikat, missä niin kuin sen oman parin kanssa työskennellään. Tehdään näitä keskusteluharjoituksia ja tehdään sitten niin kuin fyysisiä harjoituksia. Ja kaikki siellä yhteisötilassa tehdään niin kuin vaatteet päällä ja sitten on huoneharjoituksia omassa huoneessa, jossa sitten voi tehdä niitä harjoituksia sillä omalla tyylillä ja ne voi mennä sitten rakasteluun tai hyvinkin intiimiin työskentelyyn myöskin niiden ohjeiden mukaan. Ja ajatuksena, että kaikesta siellä voi puhua, ei ole tabuja. Ja tässä on nyt yksi palaute. Mikä siinä on? Siinä oli vain toi väärä päivämäärä. Okei, joo. Siinä on yksi palaute. Ja nämä kaikki meidän palautteet oli tämän suuntaisia. Tämä nyt on vain yksi. Mutta tässä on ehkä se kivasti sanottu, että siinä on niin kuin tätä
että se on niin kuin todellakin mietitty kokonaisuus. Siinä on sieltä perjantaista semmoinen flow, lauantaina käydään siellä tunnekeskeisen pariterapian äärellä vähän tutustumassa toisiin siellä lapsuuden maisemista tai sieltä niin kuin siitä tyypillisestä tavasta, siitä dynamiikasta. Ja sitten me mennään kohti niin kuin sitä nautintoa pikkuhiljaa lauantaina. Ja lauantai-iltana meillä on ehkä ei pidä paljastaa liikaa, koska sekin on ihanaa, että siellä on yllätyksiä. Ja tullaan semmoiseen niin kuin iloon. Ja sunnuntai on kyllä aika ihana ja juhlallinen päivä sitten kaiken sen kautta, mitä on yhdessä koettu. Kyllä, ja käytetään paljon aikaa myös sille integraatiolle, koska se on ymmärrettävää, että tuollainen viikonloppu, kun me ollaan yhdessä, niin se on tietenkin ravitseva ja tietenkin se luo yhteyttä, mutta ihan ytimessä on se, että miten me saadaan se yhteys tuotua tähän meidän arkeen, meidän omaan parisuhde-elämään. Hei, hyvä. Kello alkaa olla 6, 2 minuuttia vailla. Meillä ei ole sellaista kiirettä niin vielä, että jos me voitaisiin stopata toi nauhoitus ja sitten voisi tehdä vielä jotakin kysymyksiä tähän kohtaan. Yes. Kiitos osallistumisesta tavalla tai toisella.